Kuinka paljon täällä oli sakkia? Varmaan kaikkinensa joku
40-50. Varmaan joo, suurin piirtein. Ihan hyvin alkaa olla paketissa, Arsi lähtikin jo ja karavelle puolella ja on. Työhomma tuli silleen. Kyllä. Aika hyvä lähteä tästä Kajaaniin viikonloppuna. Joo, mä lähden Kajaania kohti ajelemaan. Yli huomenna jo. Yli huomenna lähden ajelemaan. Hyi kauhia. Turppiin tulee niin, että tukka tutisee, mutta tutisee paha. Niin joo. Se on ihan hyvä päivä. Aika jees. Joo, morjes vaan. Morjesta, morjesta. Me lähdetään jatkoon.